Otin huikan, niin ehti liikkumaan. Okei. Sinne kerroksessa. Ei oo! Vittu. Hy? Ah. Oli vaan semmonen fiilis edelliset hissit, että tässäkin olisi voinut olla ambushe, mutta ei nähtävästi ollut. Pyrkele! Ei ollu ambushi, ei! Jätkät pääs karkuun. Ai vittu! Vittu mitä homotemppu. Any more spoilers? Anyone? Kill me? Maybe? Kuollut. Hieje mies! Granaatteja, hienoa. Niitä tässä ollaankin kaivattu jonkun aikaa. Oi saatana singosnaama! Ai! Vittu! Nyt se on se satana homorunkkari! Missä toinen meni? Ai se kuoli sen granaattiin. Mitäs yks tuo? Ei.
Vittu! Saatana, kun mulla ei oikein kunnon long range weaponi. Homo. Saatana. Minulla on sinulle julma kohtalo tiedossa. Hetki vain. Ja ei sittenkään ole julmaa kohtaloa tiedossa, koska ei liiku. Satana. Hui! Missä? Missä? Helvetti. Veittäis min loput kienku, homo. Tai siedättekin satana levitä oikein kunnoa. On luvia naatte, hyvä hyvä. Ho. Mistä on rautasa? Who is this guy? Freeman. Get this. They say he was at ground zero. Science team. Do you actually think he could be responsible? Sabotage maybe? Yeah, maybe. Come on, bitches, come on. Vittu, voi paukkuta. Eikö se oikeesti mukaan huomannut, matsi? Ei! Three, two, one. Ui vittu! Mikä aju? En mä haista mitään. Sori. Tää saatana jaksa. Ei jaksankin. Etkä jaksa. Kyllä jaksa. Ei jaksa. Jaksa jaksa. Se on liian satana happokasta. Satana happo. Saatana happo. Hisbolla! Hysysysysysysysys! Joku huus selvästi no sign of hostiles. Missä? Missä? Kukkuu! Missä vihu? Ees. Tässä vihu. Vittu, siellä oli vihu! Ei! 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 Ei!
Tässä olen, FF. En kuollu. Halleluja. Ette tapa minua! Yes! Vielä yks! What sex? Selvisimme! Rise. Ei vittu, me selvisi! Ha! Lol, nopeasti. Sit kului tyyppu! Fuck! Nyt vitun läskikasa lähti tonne. Saatana, Sami huutelee siellä arkistointikonetta kautta fuck. Huh, armori. I'm alive! Hispolla! Ei jumala! Voi kaloista parhain! Tiedätkö, Proton, mitä? Tässä on ollut KK-tykki, mitä me olisin voinut käyttää! Ja sun one-shot killi olisi ollut, mutta ei! Enhän minä taju, kun me on niin vitun tyhmä. Kun seinä. Niin. Hispla. Meistä parhain. Vai mitä? Hetkinen, onks tossa se? Häh? Mitä vittu? Ei sit täällä lennä. Häh? Koitin ampua yhden tyypin. Lentää. Koitin ampua yhden tyypin tosta ohjussiilosta alas, mut ei väkisin. No joo. Mä oon kyllä, et jätkä lentää. What? No meinas lähtee lentää, mut ei. Koht tulee sieltä niitä vitu piskei. Dui. On tullu jo pari kertaa, mut niin en oo ehtinyt mitään tehdä. Mä otan räjästynnyrin mukaan. Se on kaveri. Tomi menee siellä vaan. Hispolla! Kanoista parhain! Paitelen pratasesa on vienessä sokevii humalas. Ota nyt turpa kiinni. Nyt turpa kiinni hetkeks aikaa. Sätänä. Noin. Oh, tono. Kontrollum, sekin on enemmän pääsi ovessa, kun voi vittu. HIV charger. Oh. It's empty. Hetkinen. Ammut niin lossa. Kirjaimellisesti virtuaalikikkeli nousee. What? Ei mitään. What? Ammuttiin raketti pystyy suoras ylöspäin. Joksi nyt tajut. Ammuttiin raketti pystyy suoras ylöspäin. Joksi nyt ymmärrät sen virtuaalikikkeli tu. Nyt tajusin. Siellä lensi Arnoldi Schwarzenakki. Rektumskanner! Rektumskanneri! Ei kun rektumskanner. Joo. Rektum.
Miten helvetti voi yhden lisäasentaminen olla näin vaikeeta? En minä tiedä. Dragon pornon asentaminen on vitun vaikeeta. Muistakaa tämä. Ja nyt mä söin mun mikin. Joo, meikä on ihan hiljaa suu auki tää näin. Oho. Löysit jo kultaisen ES. Löysin granaatteja niin vitusta. Asokkaa. Half-Lifeissa löydät granaatteja tästä Black Mesas, niin... Se on sama kuin löytäis vittu natsikultaa jostain satana metästä. Natsikultaa! Help, natsikulta! En mä oo sun kultas. Natsi! Mä sanoin, että sä ootkin natsikultaa. Mikä vittu natsikulta? En mä tiedä, mut tuli vaan mieleen jostain... Mikä se oisko on? Oisko ehkä sniper... Niin. Sniperin liittää nazi zombi. Juu, just sit. Natsi... Mitenkäs vittumin tonne alas pitäis päästä? Tappamatta itteeni. Missä sä oot tällä hetkellä? Tämmöis kivas kohta, missä minun pitäis opetaa alas toiselle tasangolle, mut siellä on sähköistä vettä alhaalla. Ai, sori. Ei mitte. Vittu, minä rakkaan. Mä löin nyr... Eikä keksi! Sano vaan. No. Me pudotan laatikoit kasaan tornin ja hypin niitten avulla alas. Eiks ne laatikot mene paskaks, jos sä tiputat ne tarpeeksi korkealta? Ei. Muutaman tynnyri, älä nyt! Voi, vittu. Oliks tää vielä jossain lisää? Voi vittu. Nyt mä oon tyytyväinen mun koneeseen alkoinen, miksi? No. Skyrim toimii täysillä tehoilla plus HD-modi. Palaa! Vittu! Katsotas. No joo. Älä saatana laatikko nyt hajoa! Ei vittu! Ei! No tietenkin se hajos. Eikös mä sanonu? Freeman on niin saatana läski. Hei, Mr. Freeman! Ah, oh, Dr. Freeman. Caution, do not drop. Whoops. Oops. En pudottanut, ole hiljaa. Ansa... ...pommeja. You, sir, is stupid. Your entire team is babies! Our entire team is babies! Mm. No nii. Hmm.